No niin. Ilo nähdä teitä jälleen. Olette suurella joukolla lähteneet liikkeelle. Ja tosiaan jatkan tätä saarnasarjaa. Nyt on 5. jakso ja sen aihe on seurakunta on yhtä kuin Pyhän Hengen temppeli. Ja tämä ihan jae, mikä tässä on, niin on se nimenomaan tämä 1. korintolaiskirje 3:16. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli, että Jumalan henki asuu teissä. Ja mä tuun käymään tässä vähän, käydään pikkasen niin kuin tuota vanhaa liittoa ja uutta liittoa. Ja kun Raamattu sanoo myöskin, että kun me olemme pyhiä, niin sen tähden myöskin se pyhä henki on meissä, niin me ollaan pyhiä ja me olemme Pyhän Hengen temppeli. Ja mitä tarkoittaa se pyhyys? Ja me ollaan aikaisemmin käsitelty, että seurakunta on Kristuksen ruumis, rukouksen huone, lähetetty maailmaan ja armon ja totuuden julistaja. Mutta tänään tosiaan me pysähdytään sen äärelle, kun Paavali kirjoittaa, että seurakunta on Pyhän Hengen temppeli ja me olemme pyhiä ja olemme se rakennus yhdessä, joka valmistuu ja on rakennettu, missä Jumala ilmestyy. Mennään vähän tuonne Vanhan liiton puolelle ja käydään sitä muutamia ajatuksia. Vanhan liiton aikana Jumala asui ensin ilmestysmajassa ja sitten myöhemmin Jerusalemissa. Eli ilmestysmaja oli se paikka, missä Israelin kansa sai kohdata Jumalaa. Ja sitten rakennettiin temppeli, jossa myöskin olisi tämä Jumalan kohtaamisen paikka. Ja vain määrätyt henkilöt, ylimmäinen pappi sai mennä sitten kerran vuodessa sinne kaikkein pyhimpään ja sovittaa sitten kansan syntejä. Mutta Uuden liiton aikana Jumala ei enää asu käsin rakennetuissa temppeleissä. Eli me ollaan täällä kristittyinä koolla, niin Pyhä Henki on täällä, mutta ennen kaikkea Pyhä Henki on meissä. Jumala meissä. Hän asuu meissä. Ja nyt on se yksi tosiasia, että jos mä vaan yksinäisenä kristittynä olen sellainen yksinäinen harhailija ja kuljen siellä täällä, niin se on aika heikko se rakennus. Mutta Jumala puhuu meille myöskin siitä, että me yhdessä rakennumme elävän Jumalan asumukseksi. Yksi kivi, niin siitä ei kovin kummosta rakennusta saa, mutta nyt meitä on täälläkin varmaan se reilu 200, niin siitä tulee jo aikamoinen rakennelma. Mulla on täällä muutamia kuvia siitä, minkälainen todennäköisesti ilmestysmaja oli, minkä Moosekselle annettiin ohjeet, että minkälainen siitä tulee olla ja missä Herra haluaa ilmestyä. Ja se näytti suunnilleen tällaiselta, eli tämä on tämmöinen pienoismalli. Ja siellä oli nämä esipihat ja siellä oli kaikki nämä vaskialtaat ja sun muut ja sitten mentiin tuonne kaikkein pyhimpään, niin siellä sitten Herra ilmestyi. Ja sanottiin, että se oli niin pyhä paikka jopa, että kun siellä temppelin aikana sitten, kun se ylimmäinen pappi kun meni, että on kuullut tämmöisen, että en tiedä kuinka tosiasia on se, että jos tällä ylimmäisellä papilla oli jotakin epäpuhdasta, kun hän menee sinne suorittamaan uhripalvelusta, niin laittiin köysi jalkaan, että jos hän kuolee siellä Jumalan kirkkaudessa, niin hänet vedetään pois sieltä. Ja näin edelleen. Mutta tässä on sitten sellainen kuva, minkä näköinen todellisesti temppeli oli vuonna 70 ennen tuhoamista, kun roomalaiset tuhosivat Jerusalemin temppelin ja kaiken tuon temppelialueen. Ja tämä oli sitten paikka, missä kohdattiin Jumalaa. Ja tuotiin vuotuiset uhrit ja oli jatkuva uhraaminen päällä. Syntien ei ollut kertakaikkista uhria, vaan Jumala oli säätänyt näin, että kansan syntien tähden pitää aina kerran vuodessa tuoda se sovitusuhri. Mutta tämä alue tässä näin on alun perin ollut noin 1000 neliön, tuo on pienoismalli. Se on ollut noin 1000 neliöä ja nyt se on kuulemma paloteltu semmoiksi aika pieniksi palasiksi ja johonkin sinne museoon tallennettu. Ja näin edelleen. Eli toi on semmoinen vuonna muistaakseni 66 tehty pienoismalli ja arkeologisten löytöjen perusteella sitä on sitä tarkennettu ja muutettu, mutta nyt sitä kulma ei ole tässä muodossa ihan tuon vanhan kuvat jäljellä. Eli Raamattu puhuu sekä vanhasta liitosta,
Eli Mooseksen liitto, joka solmittiin Siinailla Israelin kansan kanssa. Se kosketti Israelin kansaa. Että uudesta liitosta Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tässä on tosi tärkeitä eroja. Miksi mä puhun tästä on se, että me ymmärrettäisiin se, että me ei mentäisi sinne vanhan liiton alle. Sinne lainalaisuuteen ja semmoiseen pakko-uskonnolliseen elämään. Ja mä olin viime viikolla, pidin muutaman päivän vapaata ja oltiin vaimon ja tyttären perheen kanssa oltiin tuolla Virossa kylpylässä ja kiitos Herralle, mun ei tarvinnut paljon olla siellä kylpylän puolella, mä sain olla pikku Emman kanssa, kun häntä hoidella sitten nämä muut sai sitten kylpeä siellä enemmän. Mutta siellä menin hissillä, siellä hotellihissillä ja sitten mulle tuli yhtäkkiä ajatus, että olenko mä ihminen? Että minkälainen ihminen mä olen? Mitä usko on tehnyt minussa? Mitä Jeesus on oikeasti tehnyt minussa? Onko minusta tullut uskonnollinen? Että uskallanko mä edelleen olla ihminen niillä tarpeineni, heikkouksineni ja niin edelleen? Vai onko minusta tullut uskonnollinen tekopyhä, joka yritän olla enemmän kuin olenkaan? Ja tiedätkö, tämä tapahtui kaikki siinä yhdellä sinne hissimatkalla. Ja kun täällä laulettiin sitä Jeesuksen verestä, niin jotenkin Pyhä Henki puhuu siitä, että mun pitää sanoa tästä. Ja herättää meitä myöskin ajattelemaan, että meidän pyhyys ei ole kiinni meistä itsestään, vaan se on kiinni Jeesuksesta. Koska hän on pyhä, niin tekin olette pyhät, jos me olette Jeesus sydämeen. Ja meidän tulee uskaltaa olla ihmisiä. Meidän tulee uskaltaa olla sellaisia ihmisiä, joilla on tarpeita, jolla on ahdistuksia, jolla on iloa, jolla on surua, joka uskaltaa nauttia siitä, mitä Jumala on meille antanut. Aika usein me kätkeydytään semmoiseen tekopyhyyteen ja ei me olla oikein mitään ja eihän tämä nyt tässä mitään, enkä mä oikein tarvitse mitään. Kyllä mä tarvitsen paljon asioita. Ennen kaikkea mä tarvitsen Jumalan läsnäoloa elämässäni. Mutta se, että mä en voi itsestäni tehdä sitä, vaan se on se Pyhän Hengen työ ja se on se suhde Jeesukseen, Kristukseen. Niin se on se, joka meissä vaikuttaa. Pyhä Henki tekee meistä enemmän ja enemmän Kristuksen kaltaisia, mutta hyvin hitaasti ja vaivalloisesti. Ja sitten eräänä päivänä me ollaan siellä taivaan kirkkaudessa ja ihanuudessa. Ja siellä me ollaan sitten valmiita. Että kestäkää lähimmäisenne vajaavaisuudet ja kestäkää oma vajaavaisuutenne. Muistakaa, että matkalla ollaan kohti parempaa. Tosiaan vanhan liiton perusta oli se, että liitto solmittiin Siinain vuorella lain ja uhrien varaan. Siitä kertoo toinen Mooseksen kirja, en lähde sen syvemmin menemään siihen. Uusi liitto taas solmittiin Jeesuksen Kristuksen veren varaan, joka vuodatettiin kertakaikkisena uhrina. Siitä kertoo hebrealaiskirja 9.15. Kristus on siis uuden liiton välimies. Hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaista rikkomuksista, jotta kutsutut saisivat iankaikkisen perinnön. Eli lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaisista rikkomuksista, mutta myöskin meidän rikkomuksista tänä päivänä. Ja liiton osapuolet. Eli vanhassa liitossa oli Jumala ja Israelin kansa. Nyt taas uudessa liitossa laki on kirjoitettu sydämen kivitauluihin, ei niihin Mooseksen laintauluihin. Ja uusi liitto koskettaa kaikkia kansoja ja Jumalaa. Jokainen, joka uskoo Jeesukseen, niin se pelastuu. Johannes 3.16 sanoo, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen. Ja tosiaan se vanhan liiton laki oli hakattu sinne kivitauluihin. Ja mitä mä haluaisin kertoa sulle, miten sä voisit miettiä, onko se vanhan liiton laki sinulle niin kuin kivitauluissa. Mä käytän tätä Raamattua esimerkkinä siinä. Että kun sä luet tätä Raamattua, niin onko tämä se, mikä se aina hyökkää sut, voi että mä oon tämmönen ja mä oon noin kauhea, mun pitäisi tehdä tota ja tota. Ja sitten varsinkin mä katson niitä uskon veljiä ja sisaria ja toisia kirkkokuntia ja muita. Ne tekee tossa väärin ja tossa väärin. Mutta silloin se on sellainen ulkoinen laki meille.
Mutta jos on meidän sydämen lihatauluihin Jumalan laki istutettu ja Pyhä Henki auttaa meitä siinä, täällä meidän sydämessä, niin me koemme, me tiedämme sydämessä, sisäisessä ihmisessä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja silloin sulle tulee semmoinen, sä et katso niin kuin Raamattua, että saanko mä nyt tehdä tämän vai en, vaan sulla on semmoinen sisäinen ymmärrys jo siitä, että hei, tää on oikein. Pyhä Henki on sinne sun sydämeen istuttanut sen. Mä muistan aina, kun mä tulin uskoon nuorena miehenä ja annoin elämäni Jeesukselle ja oli saarnamies, mikä julisti oikein voimakkaasti. Hän sanoi näin, että jos sä joudut koko aika kyselemään, onko joku syntiä vai ei, niin yleensä se on syntiä 99% varmuudella. Mutta jos Pyhä Henki on sinussa, niin sun elämä on se, että sun ei tarvitse kysellä, vaan sä tiedät sen heti, että okei, toi on oikein ja toi on väärin. Eli kun Raamattu sanoo, että Pyhä Henki näyttää meille todeksi vanhurskauden, synnin ja tuomion. Eli Pyhä Henki vahvistaa aina sitä meidän hengellistä vaellusta. Ja laki kirjoitetaan Pyhän Hengen kautta meidän sydämiin. Kun Jeesus sanoo, ettei laista ei yksikään piirto katoa, mutta se ei ole meille enää se tuomio, vaan meillä on sisäinen halu toteuttaa Jumalan tahtoa meidän elämässä. Sulla on rakkaus Jeesukseen ja sä haluat elää sen mukaisesti. Vanhassa liitossa leeviläinen papisto välitti Jumalan ja kansan, oli välittäjän Jumalan ja kansan välillä, ja uhreja tuotiin jatkuvasti. Niitä tehtiin jatkuvasti, ja siellä on isoja niitä, kun temppeleitä vihittiin käyttöön, niin ne oli järkyttäviä määriä, kuinka paljon sinne meni härkiä ja kaiken näköistä. Mutta Uudessa liitossa Jeesus Kristus on kertakaikkinen ylipappi ja välimies. Ja se sovitustyö, mikä Jeesus teki, Raamattu sanoo, että Jeesus meni niin kuin oman verensä kautta sinne kaikkein pyhimpään Jumalan valtaistuimen eteen. Joskus joku on sanonut hienosti sen vertauskuvan, että Jeesus meni ja näytti, että hei Isä, tässä, nyt se on sovitettu, tässä on mun vereni, tämän kautta, tämä on vuorotettu nyt kaikkien syntien tähden. Mä teen sun tahtosi. Ja se koskettaa meitä kaikkia. Vanhassa liitossa eläinuhrit toistettiin jatkuvasti, mutta ne eivät voineet poistaa syntejä lopullisesti, vaan oli tämmöinen uhraamisen kierre. No, Uuden liiton Jeesuksen kertakaikkinen uhri Golgatalla riittää täydellisesti. Ja mun mielestä on jotenkin aika hieno se ajatus, kun Raamattu kertoo myöskin, että Jeesus kuoli oikeaan aikaan meidän vielä ollessamme syntisiä. Muista tämä, jos sä teet itsestäsi niin semmoisen pyhän, että mä oon niin synnitön, ja sitten vasta Jeesus niin tulee mun elämääni, taikka Jumala rakastaa mua. Ei, kun Jumala rakastaa sua niin, että hän haluaa, että sinä syntisenä ihmisenä otat hänen poikansa sovitustyö vastaan. Jeesuksen sovitustyö syntisenä vastaan, koska Jeesus ei kuollut synnittömien puolesta, vaan syntisten puolesta. Ja hän tuli sairaita varten parantamaan heitä. Hän sanoi, eivät terveet tarvitse parantajaa. Ja syntiset tarvitsee armahdusta. No sitten vanhan liiton merkki oli ympärileikkaus. Ja uuden liiton merkki on sydämen ympärileikkaus hengessä. Miten se tapahtuu? Se tapahtuu niin, että ihminen tulee uskoon. Se antaa elämänsä Jeesukselle, tunnustaa syntisyytensä. Sanoo, että Jeesus, Jumalan poika, tulee ja armahda minua, tule mun Herrakseni. Ja silloin tapahtuu sun sydämessä jotakin. Pyhä Henki tulee sinuun ja sä oot Jeesuksen oma. No entäs pääsyn Jumalan luo? Vanhassa liitossa vain ylimmäinen pappi sai mennä kaikkein pyhimpään kerran vuodessa. Uudessa liitossa tie kaikkein pyhimpään on avoinna kaikille, minkä kautta? Jeesuksen veren kautta. Se, että kun me ollaan Jeesuksen verellä puhdistettu, ajatelkaa, että me ollaan niin puhtaita, että me voidaan mennä niin kuin Jeesuksen kasvojen eteen, Isän kasvojen edessä olla. Ja me emme tuhoudu. Niin kuin vanhan liiton aikana väärä henkilö, se oli pom. Se oli sillä selvä. No entäs liiton pysyvyys?
Vanha liitto oli ehdollinen ja me tiedetään, että kansa rikkoi sitä jatkuvasti. Tapahtui niin, että Jumala joutui moneen otteeseen katumaan sitä, että hän oli antanut Israelin kansalle lupauksia, hän oli voinut pitää kansasta huolta ja näin edelleen, mutta kansa ei tehnyt parannusta. Ja silloin Jumala joskus sanoi siellä Raamatun, että minä kadun sitä hyvää, mitä olen tehnyt ja näin edelleen. Mutta sitten kun kansa teki taas parannusta ja kääntyi Jumalan puolelle, niin sitten Jumala myöskin armahti. Hän katui myöskin sitä tuomiota, jonka hän oli laskenut niin kuin kansan ylle. Eli Jumala ei koskaan katunut vääriä valintoja, eikä vääriä tuomioita, eikä vääriä siunauksia, vaan Jumala tavallaan katui sitä, että kun hän oli antanut siunauksen, niin hän oli pakko ottaa se pois, jos kansa ei ollut kuuliainen. Mutta nyt uudessa liitossa, mä en nyt kehota teitä syntiin, muistakaa tämä. Uudessa liitossa on vain yksi sellainen ihmeellinen asia. Niin on se, että se liitto on ikuinen ja se on pysyvä. Ja se perustuu Jumalan armoon Kristuksessa Jeesuksessa ja hänen sovitustyöhönsä. Ei sinun tekoihisi. Ja mä tiedän, että monet ihmiset kamppailee erilaisten elämän vaikeuksien kanssa. Ja joskus me voidaan vieressä arvioida, että jos joku ystävä vaikka tästä ajasta muuttaa tuon puoleiseen, vaellus loppuu täällä ja mietimme, että no pääsikö se taivaaseen, kun sillä oli sitä ja tätä. Jumala näkee sydämen ja meillä ei ole sitä tuomiovaltaa julistaa ketään taivaaseen tai kadotukseen. Mutta ainahan meidän pitää varoittaa. Mutta uudessa liitossa on se, että meidän tulevatkin synnit on sovitettu. Ne on kertakaikkisesti maksettu. Ei tarkoita sitä, että me voidaan elää kuinka tahansa. Mutta kun se Jumalan sana ja se Jumalan laki, kun se on kirjoitettu sinne meidän lihasydämiin, niin se kyllä kertoo meille, miten meidän tulee toimia. No sitten jos vähän tiivistää tätä, niin on se, että vanhan liiton siellä oli laki ja uhrit, ja ne oli varjokuva tulevasta, esikuva tavallaan Kristuksesta, mitä hän tulee tekemään. Uudessa liitossa tuli armo ja Jeesuksen kertakaikkinen uhri ja täyttymys. Tiedättekö, mä oon hakenut, jos joku joskus löytää semmoisen hyvän kirjan, missä on armon ja lain tasapainosta, tai lain ja armon tasapainosta. Mä olen käynyt tuolla Luther-divarista myöten käynyt kysymässä, ja mä yhden kirjan sain sieltä, ja mä sitten tuolle meidän vanhemmistovelle Pekka Hurrille annoin sen, ja Pekka palautti kirjan ja sanoi, että kyllä oli niin ahdistavaa ja raskasta tekstiä, että ei pysty lukemaan vanha Erkkikään. Että niitä on muuten oikeasti, sellaisia teoksia ei taida oikein olla, se on niin haastava aihe. Mutta se, että kun me muistetaan, että Jumala rakasti meitä niin paljon, että hän antoi ainokaisen poikansa, että hän kuoli sinun syntien tähden. Ja sen tähden, kun susta on tullut Jumalan pyhä, niin sä olet se pyhän hengen temppeli. Se, jossa Jumala asuu. Vain sen tähden. Mä haluan lukea tuosta temppelistä. Toiset sanoo, että se on toinen temppeli. Jotkut sanoo, että se on kolmas temppeli. Mutta se toisen ja kolmannen ero on tällainen, että siellä se toinen temppeli oli olemassa ja Herodeksen temppeli oli sitten sellainen, jota hän kunnosti ja uudisti. Ja se valmistui noin 20 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Eli se oli aika uusi juttu. Ja tuolla Jeesus kulki ja opetti ihmisiä ja keskusteli ja näin edelleen. Mutta sitten tapahtui niin. Siinä tapahtui myöskin yksi mielenkiintoinen asia. Muistaakseni Josefus, juutalainen historioitsija, mikä on sieltä Jeesuksen ajalta, mutta on kaikkein suurin niin kuin Raamatun ulkopuolella oleva tietolähde, niin hän muistaakseni kertoi jossakin niin, että kun Jeesus ristiinnaulittiin ja sen jälkeen yritettiin tehdä uhripalvelusta ja niitä tehtiin jopa sinne vuoteen 70, niin ylipapitkin tunnusti, että niillä he ei tunne enää syntien sovitusta. He olivat kokeneet sen aikaisemmin, että kun noudatettiin vanhan testamentin sitä lakia,
niin synnit sovitettiin. Mutta nyt, kun Jeesus oli ristiinnaulittu, tapahtui niin, että hei, syntejä ei saakaan anteeksi, vaan jäi kuormittuun sinne. Ja Josefus kirjoittaa sitten vuodesta 70 seuraava, mikä kertoo tästä ja mikä kertoo myöskin siitä, että se kaikkein pyhin ei ollut enää kaikkein pyhin. Täällä sanotaan seuraava. Tässä on sellaisia pieniä pätkiä. Yksi sotilas, odottamatta käskyjä, eikä osoittaen huolta tai pelkoa oman itsensä vuoksi, vaan ikään kuin jonkin yliluonnollisen voiman ajamana, tempaisi palavan puukappaleen ja toisen sotilaan nostamana sytytti tuleen kultaisen ikkunan, jonka kautta pohjoispuolen huoneet liittyvät pyhäkköön. Kun liekit nousivat, juutalaiset päästivät huudon, joka vastasi onnettomuuden suuruutta, ja ryntäsivät sammuttamaan välittämättä enää omasta hengestään tai voimansa säästämisestä. Sillä pyhä rakennus, jota he olivat uskollisesti vartioineet, oli tuhoutumassa. Mutta kun pyhäkkö paloi, ei osoitettu sääliä iälle eikä kunnioitusta asemalle, päinvastoin lapset ja vanhukset, maalikot ja papit surmattiin kaikki yhdessä. Sodan huuto kohosi korkeammalle kuin liekit, ja temppelivuori oli kauttaaltaan yksi ainoa verestä ja tulosta koostuva massa. Näin temppeli kuitenkin tietoisesti annettiin tulelle. Kun pyhäkkö paloi, Tiitus vetäytyi linnoitukseen ja päätti jättää tulen riehumaan vapaasti, ja niin temppeli hävitettiin, kohtalo, jonka se oli jo ennalta enteellään ja merkeillään osoittanut. Roomalaiset tultuaan sisään veivät pois valtavat määrät saalista, ja monemmat astuivat itse pyhäkköön, jotkut jopa kaikkein pyhimpään. Ja Josefus myöskin kertoi, että siellä papit oli tämmöisessä hurmuksen kartassa tilassa. He ylistivät Herraa ja he eivät välittäneet siitä, vaikka heidät surmattiin. Mutta pystyivät menemään sinne kaikkein pyhimpään. Eli tämmöinen pieni pläjäys historiaa. No temppelin merkitys, mikä se oli? Se symboloi Jumalan läsnäoloa kansansa keskellä. Ajatelkaa. Ja uhripalvelus ja Jumalan lain säilyttäminen olivat sen keskiössä. Mutta ajatelkaa nyt, jos me ollaan niin kuin näitä Pyhän Hengen temppeleitä, niin me symboloidaan Jumalan läsnäoloa tämän pimeän maailman keskellä. Se on aika valtava asia. Uuden testamentin mukaan Jeesus Kristus on täyttänyt temppelin tarkoituksesta. Hän on suurempi kuin temppeli. Matteus 12:6. Ja Pyhä Henki tekee uskovista Jumalan temppelin. Sitten mennään vähän eteenpäin. Tuossa oltiin kauan tuommoisessa kuvassa. Eli Pyhä Henki antaa elämän ja voiman seurakunnalle. Hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Hänessä tekin yhdessä muiden kanssa rakennutte Jumalan asumukseksi hengessä. Täällä sanotaan, hänessä tekin yhdessä, tekin monikossa. Ei ainoastaan, että sinä rakennut Jumalan asumukseksi. Ja joskus meillä on semmoinen tunne vähän, että onkohan mulla vähän enemmän tuota Pyhän Henkeä kuin tuolla toisella. Onkohan toi nyt enemmän niin kuin se Pyhän Hengen astia kuin minä. Ei sitä mitata millään määrällä. Jos Raamattu sanoo, että se on näin, niin se on näin, ja me ollaan silloin Jumalan asumuksia. Pyhä Henki tekee seurakunnasta elävän. Kun helluntaina Pyhä Henki vuodatettiin ja seurakunta syntyi, alkoi tapahtumaan asioita. Me tiedetään siellä, kuinka Pietariste saarnaa väkevästi ja ihmisiä tulee uskoon, niitä kastetaan hirvittävät määrät. Me ollaan vasta siinä alussa, että muutamia kastetaan. Ja jos täällä vielä on muuten joku, joka ei ole käynyt kastella, niin kannattaa ilmoittautua, että 30. päivä meillä on taas kastekokous ja 5 henkilöä on nyt jo ilmoittautunut. Että sinne mahtuu vielä. Kastepukuja riittää. Henki jakaa armolahjoja. Ja se on yksi semmoinen tärkeä, mitä mä toivoisin, että me alkaisimme janoamaan Jumalan antamia lahjoja. Ei meidän omaan käyttöön, omaan herkutteluun. Siis se on aivan valtava, kun Jumala toimii, teettekö? Mä tiedän, että monet teistä on kokenut sitä, kun Pyhä Henki toimii, että saat tiedon sanoja, voit rukoilla sairaan puolesta, sairas paranee. Voit jopa olla rukoilemassa, että joku vapautuu henkivalloista ja näin. Ja sulla on se Jumalan voima, mutta sä et tee sitä itsessäsi. Ja nyt kun me puhutaan yleisestä pappeudesta, niin ajattelin, että me kaikki pystytään lähestymään Jumalaa
niin Jeesuksen kautta, Jeesuksen ristin sovitustyön kautta, niin meillä kaikilla on myöskin se oikeus käyttää niitä lahjoja ja pyytää niitä Herralta. Ja sitä me tarvitaan oikeasti tämän ajan keskellä. Nyt me kuullaan, että koko aika tilanteet menee huonommaksi. Sairaanhoito heikentyy, sun muuta. Mitä jos me evankelioidaan tuolla ja aletaan parantaa sairaita? Tapahtuu niin kuin Jeesuksen aikana. Kohta on kansaa rutkasti perässä, mutta tietenkin kohta ne voi sitten vähän kivitelläkin ja sanoa vähän toistakin, että hei, riittää jo. Mutta se, että kun Pyhä Henki meissä asuu ja me olemme Pyhän Hengen temppeleitä, niin se olisi hyvä, että se saisi myöskin ilmaantua meissä näkyvinä, konkreettisina asioina. Eli Henki jakaa armolahjoja, rakentaa yhteyden ja antaa voiman todistaa. Mä mietin, kun itse olen niin nuori uskova, että mä olisin elänyt tämmöistä niin hyvää vanhuskasta elämää. Jos mä mietin koko elämäni ajan, vaikka mä oon 11-vuotiaana ensimmäisen kerran rukoiltu, sitten vähän yli 20-vuotiaana seuraavan kerran, ja 2009 mä uudistuin, niin sitä 2009 vuodesta paljonko siitä on nyt aikaa? Tuleeko sitä 16 vuotta? Joo, 16. Niin mä oon semmoinen 17 vuotta niin kuin ollut tosissani. Eli tälle, niin mä mietin sitä, että kun mä ajattelin, että kummonen mä olin ennen, tai kummonen mä ollut siinä, kun mä olin pitkän aikaa pois seurakunnasta. Kuinka se vanha Jari nousi pintaan. Ja nyt kun mä oon miettinyt sitä, että yksi niin kuin semmoinen suuri asia, mikä mulla on, mitä mussa on tapahtunut, on se, että mä en katkeroidu. Mä nyt sanon Herralle, että älä nyt tuo katkeruutta mun elämääni. Koska mulle kerran kävi niin, että mä sanoin kerran, että mä en ole koskaan ollut kellekään kateellinen. Sitten tuli niin hirveä kateus päälle, että se oli aivan järkyttävä tilanne. Että älkää, mä sanoin, Herra, armahda mua nyt, että mä en katkeroidu. Mä en halua sitä koulua, koska se on hirveä. Ja mä pääsin muuten siitä kateudesta vain ainoastaan sillain ero, että mä joudun menemään niille ihmisille sanomaan, että mä oon teille kateellinen, että antakaa mulle anteeksi. Ja sitten ne rukoilija vapautti mut. Mä en päässyt siteen. Se vaan tuli syvemmäksi. Tänä päivänä on se, että mä oon saanut niin näkökyvyn nähdä sillä tavalla, että jos vaikka kaikkien ihmisten kanssa ei ehkä mene aina ihan samaan onnelliseen tilaan ja joku tykkää hyvää ja joku vähemmän, joku enemmän ja kaikkea tämmöisiä, niin jotenkin näkee niin kuin aina sen asian taakse. Että hei, me ollaan samanlaisia ihmisiä. Ja on se anteeksi antava mieli, ei jää niin kuin painimaan ja katkeroitumaan ja ahdistumaan niistä, vaan menee niin kuin eteenpäin. Ja siunaa, ei hae kostoa, ei hae sitä, että millä mä pääsen. Niin kuin mä olisin ennen tehnyt aina niin, että kyllä mä vielä saan, kyllä täältä vielä löytyy, että pieni hetki vaan, kun mä vähän aikaa mietin, niin tulee kyllä niin terävästi, että on varmasti silvottu ja satutettu. Mutta se on sitä, että kun Jumala Pyhän Hengen kautta rakentaa meille sitä yhteyttä, että me nähdään toinen toisemme niin kuin tärkeinä siskoina ja velinä, perheenjäseninä. Tiedätkö, ilman henkeä seurakunta on vain kuori. Että hengen läsnäolo tekee sen eläväksi. Ja silloin, jos mä oon tekopyhä, mä oon sortunut monesti tekopyhyyteen. Mä oon ulospäin muuta kuin ajatusmaailmoissani ja on tehnyt tekojakin, mitkä ei aina kestä päivänvaloa. Mutta onneksi Jumalan armo kestää ja se kantaa. Mutta Pyhän Hengen läsnäolo voi meidät oikeasti tehdä eläväksi. Mun mielestä elävyyttä on se, että Jumalan rakkaus ilmenee meissä niin, että me rakastamme toinen toisiamme. Ennen kaikkea ensisijaisesti Jumalaa. Pyhä Henki tekee seurakunnasta pyhän temppelin. Täällä sanotaan, että jos joku turmelee Jumalan temppelin, hänet Jumala turmelee, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja tämä temppeli olette te. Tämä on hirveän voimakas Raamatun paikka. Ensinnäkin, mitä on pyhyys? Jos me ollaan niin pyhiä, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan erotettu Jumalalle. Ja Jumalan henki vaikuttaa meissä niin, että me halutaan elää puhtaasti,
totuudessa ja rakkaudessa. Ja pyhyyteen kuuluu myöskin ymmärtää, että kun meidät on erotettu Jumalalle, niin me ei ole tämän maailman arvojen jatke, vaan Jumalan valtakunnan ilmestyminen tässä ajassa. Jeesukselta kysyttiin, että millä tavalla Jumalan valtakunta tulee. Ja sanoi, että se on teissä, teidän keskellänne, teissä. Niin kuin on sanonta, että ei Jumalan valtakunta nyt, mutta ei kuitenkaan vielä nyt. Eli vasta osittain. Ja me saadaan maistella niin kuin sitä esimakua siitä Jumalan valtakunnan olemuksesta. No temppelin turmeleminen on vakava asia. Paavali antaa vakavan varoituksen, jos joku turmelee temppelin, hänet Jumala turmelee. No mitä se voi tarkoittaa? Se voi tarkoittaa synnin sallimista, väärää oppia, rakkaudettomuutta, hajannusta. Eli se ei ollutkaan, että mennään heittämään sinne jotakin epäpyhää, mitä esimerkiksi kun tuolla tehtiin Jerusalemin temppelillä, ja siellä uhrattiin jopa sikoja siellä alttarilla sitten jossakin vaiheessa ja häpäistiin tällä tavalla. Se on eri asia. Vaan nyt, jos me turmelemme temppeliä, niin oikeastaan se on aika paljon sitä, millä me voidaan turmella tätä meidän seurakunta ruumiin temppeliä, on se, miten me suhtaudumme toisiin ihmisiin. Asenteet ja näin. Jos seurakunta kadottaa pyhyytensä, se menettää Jumalan kirkkauden. Tämän temppelin turmeleminen voi tapahtua myös yksilön kautta, jossa me elämme kaksinaista elämää, puhumme hajottavasti tai toimimme synnissä. Se voi vahingoittaa koko seurakuntaa. Ja tämä on niin oikeastaan sellainen kutsu meille, että meille jokaisella, että meidän tulisi varjella omalta osaltamme. Ei rikkoa, vaan rakentaa rakkautta, totuutta ja hyvyyttä. Eli toimia Jumalan tahdon mukaisesti. Tuossa eilen olin yksilö syntymäpäivällä ja siellä pöytäkeskustelussa sitten keskusteltiin hieman näistäkin asioista. Ja siinä tuli sellainen mukava ajatus siitä, että kuinka tärkeä se on se seurakunnan yhteys ja se Jumalan pyhyyden läsnäolo. Nyt tänään kun me ollaan saatu ylistää noita kauniiden laulujen kanssa, niin niissä koki jotakin, varsinkin se verilaulu on niin huikea, että sitä ei voi niin kuin ilman kyyneliä niin kuin kuunnella ja laulaa ja ylistää, olla sen mukana. Mutta se pyhän hengen, että me ollaan pyhän hengen temppeleitä, että meissä on pyhä henki, mitä se tulisi meille merkitä? Se tulisi merkitä sitä, että pyhä henki johdattaa meitä yksilöinä, seurakunnan päätöksissä, kaikessa tehtävässä. Me etsitään kuulla pyhän hengen ääntä. Ja aina pitää muistaa, että pyhä henki ei puhu vastoin kirjoitettua sanaa. Aina tulee olla mittari, millä mitata. Ja se on niin kuin on kirjoitettu. Ja sitten pitää muistaa, että Pirukin käytti Raamattua Jeesusta vastaan ottamalla yksittäisiä jakeita ja heittämällä ne väärin asiayhteyksiin. Eli se on se toinen tämmöinen pieni vaara. Mutta se, että me ollaan pyhiä, pyhän hengen temppeleitä, niin siihen kuuluu Jumalan läsnäolon kaipaus. Me ei kokoonnuta vain ohjelman vuoksi, vaan kohdataksemme Jumalan. Tiedätkö, tänään kun me rukoiltiin tuossa ennen kuin tämä kokous alkoi bändin ja muiden kanssa, ketkä oli tässä mukana, niin me rukoiltiin. Siellä me pyydettiin, että Jumala palvele tätä seurakuntaa näiden vajavaisten palvelijoiden kautta. Tiedätkö, Jumala palvelee nyt seurakuntaa tässä tilaisuudessa. Pyhä henki toimii. Meillä tulee olla myöskin vetovoima ulospäin. Kun henki on seurakunnassa, ihmiset tulevat kokemaan jotakin, mitä maailma ei voi tarjota. Tiedätkö, me ei kilpailla tämän maailman kanssa, vaan meillä on niin paljon parempi juttu. Ja se on se Jeesus. Ja niin kuin mä haluan aina muistuttaa, että rakkaat ystävät, Jeesus tuli tekemään yhden äärimmäisen tärkeän tehtävän, ratkaisemaan maailman suurimman ongelman.
eron Jumalasta. Eli syntiongelma tuli sovittamaan meidän syntimme. Ja sen tähden meidän tulisi uskaltaa olla pyhiä, olla Jeesuksen seuraajia ja rakastaa lähimmäisiämme. Se ei ole vain paikka, missä olemme, vaan paikka, jossa Jumala itse asuu. Ajatellaanko me, Jumala on täällä meidän kanssa, Herra on täällä. Jokainen meistä on osa tätä temppeliä. Jokainen meistä, jotka olemme elämämme antaneet Jeesukselle. Ja meillä jokaisella on vastuu ja tehtävä rakentaa, mutta ei turmella. Mutta kun sanotaan, että me ollaan pyhiä, niin mitä se tarkoittaa? Pyhyys perustuu Jeesuksen kertakaikkiseen uhriin. Jeesus kuoli ristillä, jotta meidät voitaisiin pyhittää. Hebrealaiskirje 10:10. Me olemme pyhitetyt sen uhrin kautta, jonka Kristus on kerran kaikkien puolesta uhrannut. Eli se hänen verensä kautta. Pyhyys alkaa siitä, että meidät erotetaan Jumalalle Jeesuksen veren kautta. Eli sinä tulet uskoon ja sä koet syntien anteeksi saamisen. Sä tunnet sen vapauden, että nyt kahleet irtoaa. Kristityn pyhyys ei ole ensisijaisesti oma suoritus, vaan Jumalan lahja, joka annetaan uskon kautta. Luen täältä korintolaiskirjeestä. Mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta, vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. No miten pyhyys vaikuttaa? Se vaikuttaa Pyhän Hengen kautta. Pyhyys on sekä asema että prosessi. Me olemme pyhitettyjä ja samalla Pyhä Henki kasvattaa meitä Kristuksen kaltaisuuteen. Raamattu sanoo, että pyhä pyhittyy. Nämä on niitä paradokseja, mitä siellä on. Siellä sanoo, että meidän tulee pelastua, vaikka me ollaan pelastettuja. Mutta vaikka me ollaan pyhiä, niin silti meidän tulee edelleen pyhittyä. Eli tulla herkemmäksi Jumalan äänelle. Ja se meidän pyhyys, se näkyy elämässä. Pyhyys on erottautumista synnistä ja antautumasta Jumalalle. 1. Pietarin kirja 1.15. Vaan niin kuin hän, joka on teidät kutsunut, on pyhä, niin olkaa tekin pyhät kaikessa vaelluksessanne. Eli olkaa tekin pyhät kaikessa vaelluksessa. Eli se odottaa meiltä myöskin jotakin. Pyhyys ei ole vain semmoinen sisäinen asema, vaan se tulee näkyä puhtaudessa, rakkaudessa ja kuuliaisuudessa Jumalan sanassa. No mihin se pyhyys perustuu? Se perustuu siihen liittoon, joka meillä on Kristuksen kanssa. Vanhassa liitossa pyhyys liittyy rituaaleihin, säädöksiin ja temppeliin. Uudessa liitossa pyhyys perustuu siihen, että Kristus itse asuu meissä ja tekee meidät eläviksi temppeleiksi. Me ollaan ei tomppeleiksi, vaan temppeliksi. No sitten yhteenvetona. Kristityn pyhyys, että me voidaan antaa temppeleitä, jossa Pyhä Henki asuu, se perustuu Kristuksen uhrivereen, kertakaikkiseen sovitukseen. Ja muista nyt, kun mä sanon sulle, että sun huomisetkin synnit on sovitettu. Älä murehdi niistä tänään. Uskalla elää tässä hetkessä. Uskalla olla ihminen, uskalla olla inhimillinen ihminen, joka uskaltaa elää tässä maailmassa armahdettuna ihmisenä, jonka kaikki synnit on sovitettu. Ja sun ei tarvitse pelätä huomista. Sä voit sanoa, että hei, Herra, sinun kädessä. Mä luotan, että huomennakin sä pidät musta huolta. Kristityn pyhyys perustuu Jumalan lahjaan, armoon ja vanhurskauttamiseen. Lahja vanhurskaus. Ja se perustuu Pyhän Hengen työhön, tapahtuu sisäinen muutos ja alamme kokemaan Jumalan johdatusta. Ja uuteen elämään Kristuksessa. Tämmöisillä ajatuksilla nyt tänään halusin teitä rohkaista ja muistakaa, rakkaat ystävät, että me ollaan elävän Jumalan temppeleitä. Kartetaan sitä, että meistä ei tulisi tomppeleita. Välillä kyllä minäkin siihen sorrun, vaikka tältä paikalta puhun. Mutta kiitos Jumalan armosta ja seurakuntalaisten armahtavaisuudesta. Ja etsitään Jumalaa ja muistakaa se, että älä yritä tehdä itsestäsi
pyhä, koska sä et pysty siihen. Koska Jeesus on tehnyt sen jo. Sä oot sovitettu, armahdettu. Sä oot pyhä, sä oot Jumalan pyhä. Meillä on yleinen pappeus. Ajattelet, että meistä on tullut niitä pappeja, jotka voidaan mennä sinne kaikkein pyhimpään. Ja me ei kärähdetä siellä. Me voidaan lähestyä Jeesuksen veren kautta elävää Jumalaa. Eikö ole valtava asia? Aamen.